Haluan kertoa, miltä tuntuu, kun on asunut monessa eri kodissa, vaikka on vielä lapsi. Vihreä on pelko, sininen on suru, punainen on viha. Ruskea on epämääräinen tunne sisällä, ilo on vihreä, olen vähän iloinen. Minun sydämeni on värikäs. Ilo on keltaista. Iloiseksi tulen koirien kanssa olemisesta, perheen kanssa olemisesta. Sininen on suru. Tulen surulliseksi riitellystä haukkimisesta, vihasta, pelosta, epämääräisestä tunteesta ei tule mitään. Sydän, surua ja vihaa, pelkoa, iloa ja hajamieltä. Sininen ja harmaa on viha ja suru. Vihaiseksi ja surulliseksi minut tekee aikuisten päätökset ja hoitajat. Ruskea on pelko. Pelkään muuttaa uuteen kotiin. Punainen on epämääräinen tunne silloin, kun on tylsää. Joskus ei ole mitään tekemistä. Keltainen on ilo. Iloiseksi tekee ratsastus. Lukeminen omalla sängyllä, äidin antamaa pehmolelu ja Nintendon pelaaminen. Ja se muuten hirvitti. Minä ajattelin, että voi jestä sentään. Enhän minä edes tunne ketään. Entä jos ne ei pidä musta hyvää huolta? Piirrä mun sydämen ääriviivat, kun mä en osaa tarpeeksi hyvin. Viha on mustaa ja sitä pitää olla joka paikassa, myös mun sydämen ympärillä. Mä vihaan kaikkia jatkuvasti, enkä vain tänään. Suru on oranssia. Ilo on pieni ja keltainen. Epämääräinen tunne on ruskea. Pelko on harmaa. Tyhmät hoitsut, tosi tyhmät lapset, tosi tyhmä paikka.
Ei oo mitään kivaa, koska pojas ei oo mitään hyvää. Ei saa tehdä mitään kivaa. Sit kun ei saa käydä yksin missään, ees kaupassa. Punainen on ilo. Iloinen on, kun minulla on paljon kotivierailuita. Ja kun Ninni on kaverinaani täällä. Oranssi on surullinen on siksi, kun ei saa olla kotona. Musta on jännitys. Sininen on pelko. Keltainen on epämääräinen tunne.